ja 500 metrin korkeuksessa 600 metrin korkeuksessa. Tää on kirkas taivas, kun rupeaa tuolta ja repeillä. Se on lumisarkki tulee ensin. 900 kv. Tässä on varmaan joku 500 portailla koko. Jotain 700 se oli, mitä se sanoi. Hei tästä, kato pois. Hei, Isäni, kuvaa tää. 580 porrasta siinä. Näytä sitä ylös ja alas. Aika jäädä. Tosiaan laskee. Onko aika Mikko? Olen tässä vasta niin kuollut, että mä en tiedä yhtään mitään. Joo, ei tää kyllä mikään maailman helpoin matka olla. Jos sä käyt 4 kilometrin lenkin koiran kanssa, niin se ei ole ihan sama asia tästä, kun se on 500 metriä nousua. 900 porrasta, niin se ei ihan kuitenkaan. Mutta oli se Pallastunturi, siinä se nousu. Nee. Siellä oli 300 metriä nousu ja luki, että ei heikkokuntoon sille. Olemme jumissa. Porojumi. Kohta joku börre tulee tuossa 7. Nyt sais poronlihaa halvalla. Halvalla kaasu. No ei se lähtee. Tuuttaa kerran. Älä tuuttaa. Meinaa. Ei viitti antaa sydäriä niin. Ei. Otetaan se raakelu. Mennään välistä. Ne potkii toisiansa. No niin. Ota, lisää tähän. Meillä on kello kaulassa. Perkele ja uusi. On sitten päällä. Pysähdy heti, kiitos. Voi vittu, nyt se tuli tuon taakse. Olipa se kauppa. Katso kun takaisinkin. Kattos. Kato yksi, vielä takaisin. Lähti vähän kepoa. Muuten puskee kohta autoa, vittu ihan varmaan. Joo, taas voit mennä 20 metriä eteenpäin, niin saadaan hyvin. Joo, Ville saa ihan hyvän nostaa. No yksi harhaili meidän takana, sitten tuli eteen. Joo, se oli räkkeellä. Pysähdy. Ja varmaan tulee kohta sarveen auton kylkeen. Siinä vähän poroja menee. Se perseys pois edestä. Tää on kyllä aika ystävällisiä poroja. Aika ystävällismielisiä poroja. On kyllä aika hieno. On ihan tämmönen niinku tasainen.